Sequencen käyttöliittymä. Tässä on valmis sekvenssi, jossa on muutama askel tehtynä. Käyttöliittymä vielä puuttuu. Käyttöliittymässä on sekvenssissä kolme ossaa. On koko sekvenssiin liittyvät moduulit. Sitten on toimenpiteisiin liittyvät tekstit ja etenemisehtoihin liittyvät tekstit. Kaikki ne käyttöliittymäkomponentit löytyy täältä Modules-valikon takaa. Nämä neljä ensimmäistä tässä on koko sekvenssiin liittyviä moduleita. Nämä pitää tehdä ensin tuonne. Ja sen jälkeen sitten tehdään jokaista toimenpidettä kohti yksi tämmöinen toimenpideteksti. Ja jokaista etenemisehtoa kohti yksi etenemisehtoteksti. Luodaanpa ensin nämä yhteiset moduulit. Positiomoduuli sisältää tähän sekvenssiin liittyvät tekstitiedot, siis semmoiset tekstitiedot, jotka on yhteisiä koko tälle sekvenssille. Ja täällä ei vaihtoehtoja ole muuta kuin tuo yksi, joten lisätäänpä se moduuli tänne. No, tag-koodit mä jätän paikalleen, muutetaan ne sitten mahtikäskyllä kerralla kohdalleen. Mitä täällä tarvitsee muuta muuttaa, niin valvomotunnus. Tämä riippuu projektista tai laitoksesta, missä ollaan sekvenssiä tekemässä. Eli löytyy jostakin projektin suunnitteluohjeesta tai laitoksen suunnitteluohjeesta. Meillä on koululla labrassa käytössä järjestelmä G ja valvomo on numero 1, eli tähän tulee G1 valvomoon tunnukseksi. Seuraavia, jota tarvitsee muuttaa, niin on nimiteksti. Ja tällä pitäisi kuvata sitten, että mistä sekvenssistä tässä on kysymys. Sama tyyli kuin MGV, MTR, PID ja muissa vastaavissa lohkoissa, niin vain tuo nimiteksti 1 ja 3 on käytössä. Ja huomakkaa merkkimäärän rajoitukset, 14 merkkiä ja 20 merkkiä. Tässä on kyseessä vedenkäsittelysekvenssi, joten odotas vedkäs-sekvä. Niin, montako merkkiä tähän tulee? Tulee 12 merkkiä, eli siihen mahtuisi vielä pari lisää, niin otetaan vedenkäs-sekvä. Sitä merkkiä joo, tolleen mahtuu. Ja tänne mahtuu vähän pitempi teksti, vedenkäsittelysekvä. Mahtuu tuo teksti tuonne. Ja kakkosnimiteksti ei ole missään käytössä, niin se voi jättää tyhjäksi. Nämä on erittäin tärkeää täyttää, koska muuten sitten käyttöliittymässä ei näy ollenkaan, että mistä sekvenssistä on kysymys. Sitä on ainut, mistä se järkevästi näkyy, joten nämä tekstit pitää sinne laittaa. Muuta muutettavaa meillä nyt ei ole, mutta laitoksella ja tehtaalla niin tämä operating area. Teidän pitäisi selvittää sitten suunnitteluohjeesta, että mihinkä operointialueeseen tämä sekvenssi kuuluu. Liittyy prosessialueeseen, eli mitä osaa prosessista ohjataan, niin ne on jaettu tämmöisiin operointialueisiin 1-64. Ei sinällään liity mitenkään tähän sekvenssin toimintaan, että sekvenssi ei toimi, jos tässä on väärä. Lähinnä vaan, että esimerkiksi hälytysnäyttöön niin tulee hälytyksiä sitten väärästä prosessialueesta, jos tämä sekvenssi hälyttää, jos tämä ei ole kohdallaan. Mulla nyt ei ole tähän antaa sen kummempaa, niin annetaan olla tuo 1. Sitten seuraava moduuli, operointimoduuli. Täälläkin on vain yksi vaihtoehto. Tämän avulla saadaan sekvenssiin semmoinen askelnäyttö aikaiseksi. Ja tähän ei tarvitse nyt muuttaa muuta kuin tuo valvomon tunnus G1. Sitten hälytysnäyttö. Anteeksi, hälytysmoduuli. Tämä on G1 valvomossa tämäkin. Ja sama tyyli kuin tuolla positiomodulissa oli se operating area, niin täällä on alarm area ja message area. Nämäkin pitäisi laittaa sitten samalla tavalla kuin halleen.
Tähänkään mulla nyt ei ole tämän kummempaa antaa, niin laitetaan ykkönen siihen. Tai annetaan olla se ykkönen, mikä siinä oli alun perinkin. Sitten vielä yksi yhteinen moduuli, askelnäyttö moduuli. Ja tässä nyt sitten pitää tietää, että onko tulossa maksimissaan 26 askeleen sekvenssi vai 27-52 askeleinen sekvenssi. Sen isompi on nyt tuskin. On tarpeen edes tehdäkään. Jos on tarpeen tehdä, niin sitten joutuu jakamaan alisekvensseihin, mutta kyllä näillä on tähän asti ainakin pärjätty. Mä muistelen, että yhden ainoan kerran on tainnut tulla mun uralla vastaan tilanne, että on pitänyt käyttää tätä moduulia, että muuten on pärjättyä 26 askeleella ja huomattavasti vähemmälläkin. Ja tänne pistetään taas tämä G1. Ynnä sitten tämän koko sekvenssimodulin nimi. Ja mulla nyt on VT-käsittelysekvenssistä kysymys. Niin tuo laitetaan sinne. Tämä on siis se teksti, joka näkyy sekvenssinäytössä. Ne kaksi muuta tekstiä, jotka tuonne positiomoduliin laitettiin, niin tulee hälytystä ja jotenkin operointien yhteydessä näkyviin. Nyt voitaisiin tehdä se mahtikäsky, jolla muutetaan kaikkiin noihin neljään moduuliin ne positiotunnukset. Give string to change. Siellä on tag-code, joka me halutaan muuttaa. Ja se ehdottaa sq2.k19 ja niin edelleen tekstiä, mutta mä en sq-alkua sinne halua, vaan sinne riittää tuo K19, T3-VEDGAS. Tähän tulee sen sekvenssimoduulin nimi ilmoittaa SQ2-alkuosa. Ja aina kun käytetään gedittiä tai sedittiä, niin kannattaa käydä kurkkaamassa, että moneenko paikkaan se muutos tuli. Ja mulla näyttää, että kuuteen paikkaan, ja käymäänpä vielä kurkkaamassa, että näyttäähän nämä nyt oikealta. Kyllä, täällä positiomoduli näyttää ihan hyvältä. Operointimoduli myöskin. Hälytysmoduli samoin ja sitten askelmoduli. Kaikki näyttää hyvältä. Tässä vaiheessa voisi olla hyvä ajaa checki ja tallettaa tämä moduuli. Sen jälkeen sitten ruvetaan tekemään yksittäisten askelten toimenpide- ja ehtotekstejä. Ja otetaanpa tuosta tuo ensimmäinen askel ensin. Tässä ensimmäisessä askeleessa laitetaan automaatille 3 venttiiliä. Eli on 3 toimenpidettä, joten tarvitaan 3 action text, eli toimenpidetekstiä. Nämä on tämmöisiä vähän salmiakin muotoisia, niin näitä sanotaankin sitten salmiakeeksi. Ja otetaan aina sitten näistä toimenpideteksteistä niin sen tyyppinen, joka vastaa tämän ohjattavan sovelluksen toimilohkotyyppiä. Tällä ohjauksella on tarkoitus laittaa MGV-toimilohko automaatille, eli se on MGV-toimilohko, jota tässä ohjataan, joten tämä ehtoteksti otetaan myöskin MGV-toimilohkotyyppinen. Eli ei binäärinen, vaikka tässä menee binääritietoa, vaan tällä käyttöliittymällä on tarkoitus näyttää myöskin sen kohdetoimilohkon tila tarvittaessa. Joten tämän salmiankin pitää vastata sitä kohdetoimilohkoa, ja se on sitten MGV. Se on itse asiassa MGV2, mutta täällä on pelkästään vain MGV valittavissa, niin se tarkoittaa nyt sitten sitä, että sekä MGV että MGV2-toimilohkot liitetään tähän toimenpidetekstiin niin tällä MGV-salmiakilla. Ja semmoinen tapa on, että tämä salmiakki laitetaan tähän tiedonkirjoituslohkon välittömään läheisyyteen. Hyvä kohta on tuossa tuon kytkentäviivan päällä. Nämä toiminnallisesti voisi sijoittaa aivan mihin tahansa. Toiminnan kannalta ei ole mitään merkitystä, mihin kohtaan nämä salmiakin sijoitetaan, mutta jotta seuraava ohjelmoija hoksaisi helpommin aina, että mikä salmiakki liittyy mihinkin toimenpiteeseen, niin kannattaa tietenkin jotenkin loogisesti ne sijoittaa tähän kyseisen toimenpiteen läheisyyteen, ja tuossa nyt on hyvä paikka. Toimilohkonumerointi, niin näissä voi käyttää
käyttää samaa numerointia kuin on tässä CCOB-toimilohkossa. Eli periaate on ihan sama joka tapauksessa, että ensiksi tulee askeleen numero, sitten kaksoispistemerkiksi siitä, että tämä on toimenpidepuolella, ja sitten juokseva numero. Itse asiassa siellä askel näytössä tämä numero määrittelee, että mille riville tämä kyseinen teksti tulee. Tag code, se otetaan nyt sitten tästä MGV-toimilohkon positiotunnuksesta. Eli kun te olette tehnyt, tai jos ette ole vielä tehnyt, niin tuutte tekemään venttiileille ja niille pumpuille omat moduulinsa. Siinä sijoitatte sitten MGV-MTR-toimilohkoja, niin niille pitää niille MGV-MTR-toimilohkoille antaa myöskin positiotunnus. Ja siellä on sitten vielä tuo PR-alkuosa. Mutta se positiotunnus, eli tämä PR-2. Jälkeinen osa, niin se pitää nyt sitten antaa tänne tag code-sanan paikalla. Tässä tapauksessa ohjataan MGV-toimilohkoa K19T3-V1. Eli sitä PR-alkua ei tule, eikä tuota MA-loppua. Se MA-loppu, eli se binääritieto, jota ohjataan, niin se tulee taas sitten tähän riville ST Process Station Data Tag 2.MA. Eli tuossa on sen MGV-toimilohkon tunnus, positiotunnus, ja tässä sitten kerrotaan, että mitä kohtaa siellä tässä MGV-toimilohkossa ohjataan. Ja tuo kaksospiste pitää muistaa sinne alkuun laittaa, eli 2.MA. Sen jälkeen laitetaan tänne ne tekstit, jotka näkyy sitten siellä askelnäytössä, eli sekvenssinäytössä. Nollatilalle oma teksti, tai on oma rivinsä, ja sitten ykköstilalle oma rivinsä. Näissä aika tyypillisesti käytetään samaa tekstiä molemmissa, ja sitten viimeisellä rivillä on tämmöinen parametri kuin active state 0-1, niin tässä kerrotaan sitten, että kumpi on se haluttu tila, onko se tuo nollatila vai ykköstila, siis tälle MA-bitille. No, me halutaan laittaa tämä ykköseksi, tämä MA-bitti, joten tänne voi laittaa valmiiksi jo nyt, että se on se ykkönen, se haluttu tila. Ja sitten siellä askelnäytössä, niin se haluttu tila näkyy sitten eri värillä kuin tuo tila, mikä ei ole se toivottu tila. Joten tähän voi laittaa saman tekstin ja sitten vihreistä väristä aina näkee, että onko se haluttu tila siellä nyt sitten toteutunut. Ja sitten vielä tämä teksti, ja tässä on 27 merkkiä, eli aika pitkästi mahtuu. Merivesi vent automaatille voisi olla hyvä teksti, ja mä ihan Ctrl-C, Ctrl-V kopioisin tuohon toiselle riville, ja katsotaan vielä, että onko tämä vähän teksti. Onko sitä 6 merkkiä, eli mahtuu hyvin. Ja nuo on aika lailla samanlaisia, nuo kaksi muuta salmiakkia, niin mä voin tehdä ne kopioimalla näin sitten. Eli otan kopioinnin tuolta. Teen yhden kopion ja sitten teen toisen kopion ja en halua enää jatkaa kopiointia, niin painan Eskistä. Ja käydään sitten muokkaamassa Edit Valueisella nämä kaksi salmiakkia tänne kohdalleen. Ensinnäkin toimilohko tunnus 012.02. Venttiilin positiotunnus on muuten sama kuin tuossa ylempänä, paitsi tuo V1 vaihtuu V2. Edelleenkin ohjataan käsiautomaattitietoa, mutta venttiili on nyt vesiventtiili. Eli vesiventtiili, vaan ihan raikas vesiventtiili itse tässä tapauksessa. Ja sepä olisikin ok. Sitten vielä tuo kolmas. Numero 3, V3, ja tämä ei ole merivesiventtiili, vaan tämä on kiertoventtiili. Ja tuossa on tuo kommentti edelleenkin, että pumput pitäisi laittaa myöskin automaatille, mutta en rupea sitä nyt tässä tekemään. Ne pumppuohjauksethan kohdistuu sitten MTR-toimilohkoon. Jotenkin nämä salmiakset pitää muistaa sitten valita MTR-tyyppisinä. Muuten se on aivan samanlainen se konfiguraatio kuin tässä MGV:ssä. Se on ainoastaan se salmiakkityyppi, joka tässä vaihtuu tällä kohtaa.
No sitten ehto-osan tekstit löytyy täältä condition text-kohdasta. Ja sama juttu kuin aikaisemminkin, otetaan sen kohde toimilohkon tyyppin mukaan, eli MGV-salmiakki otetaan. Tuolla MTR-lohko, että nämä ei ole ihan tässä aakkosjärjestyksessä. MGV ja taas pistetään siihen kohti, missä tuo ehto, jota nyt aiotaan tässä näyttää, niin muodostetaan. Ja tänne pitäisi sitten vaihtaa 50. No, 01-50. Positiotunnus tulee olemaan K19T3-V1. Eli taas tuo MGV-toimilohkon positiotunnus ilman sitä PR-alkua. Ja mitä tietoa nyt luetaan, niin tässähän tässä sekvenssiohjelmassa, kun luettiin samaa tietoa kuin mitä kirjoitettiin, niin piti kikkailla ja laittaa tuo 2.op tuonne väliin. Mutta tuolla käyttöliittymän puolella niin tuota ongelmaa ei ole, joten me voidaan kirjoittaa tänne MA aivan kun on tuonne toimenpidepuolen salmiakkiin myöskin. Siellä ei sitä ongelmaa ole. Ja tämä on merivesiventtiiliautomaatilla. Se automaatille oli tuolla toisella puolella, ja nyt kun tsekataan, että onko se automaatilla, niin silloin se on A-loppuinen tuo. Ja ykköstähän siellä odotetaan, joten tuohon Active Stateiksi laitetaan ykkönen. Tämä olisi voinut tehdä nyt toisellakin tavalla tämän homman. Olisi voinut vähän päästä vähemmällä kirjoittamisella, mutta tämä on kuitenkin tämä periaate, miten tämä voi tehdä. Mä näytän tässä vielä tavan, jolla olisi voinut kaikki nämä kolme ehto-osan salmiakkia tehdä. Mä teen noille kahdelle jälkimmäiselle nyt sen niin. Eli mä kopioin täältä nämä kaksi toimenpideosan salmiakkia ja laitan ne tuohon kohtaan. Ja nyt mulla on täällä jo valmiiksi yksi ehto-osan salmiakki. Sitten on nämä kopioidut toimenpideosan salmiakit, ja nämä ei voi jäädä tänne toimenpideosan salmiakkeina, vaan ne pitää muuttaa tuon tyylisiksi. Edit, change block. On semmoinen komento, millä voidaan vaihtaa nuo kaksi väärän tyyppistä salmiakkia oikein tyyppiseksi. Eli edit, change block. Sitten näytetään, että mitä salmiakkeja tai mitä lohkoja halutaan vaihtaa. Tämä toimii siis muidenkin toimilohkojen kanssa ihan yhtä lailla tämä sama toiminta. Otetaan tuosta tuo ja tuo. Nämä halutaan muuttaa tuon näköiseksi. Eli mä klikkasin, valitsin nämä kaksi. Lopetan valinnanhiiren oikealla nappulalla, jonka jälkeen se kysyy, että select new block or press return and give new block name. No mä valitsen nyt täältä sen mallin, jonka mukaiseksi mä haluan nämä kaksi muuttaa. Tykkään tuosta check. Ja se automaattisesti muutti ne tämmöiseksi ehtopuolen salmiakin näköiseksi, eli tämän näköiseksi. Ja säilytti kuitenkin kaikki ne syötetyt attribuuttiarvot, mitä täällä oli syötetty. Ja nyt ne pitää käydä pikkusen muokkaamassa, koska tuo salmiakki numerointi esimerkiksi nyt on väärä. Otetaan sitä nyt viiva 51. Tuo on oikein, koska tämä tehtiin kopioimalla siltä toiselta puolen. Tämä on oikein. Ja tuo on muuten oikein, mutta vaihdetaan vaan tuo automaatilla sanaksi. Ja sama voidaan tehdä sitten tälle viimeiselle kissalmiakille. 52. Ja automaatilla. Ja siinä on tuo ensimmäinen askel hoidettu. Kokeillaanpa meneekö checkistä läpi. Meneehän se. Ja talletetaan. Sitten täällä on vielä toisessa askeleessa lisää toimenpiteitä ja ehtoja. Täällä aukaistaan tuo merivesiventtiili, eli tämä sama venttiili, joka pistettiin ykkösaskeleessa automaatille, avataan. Ja pikkusen taas laiskotellaan ja tehdään kopioimalla. Nappastaan tuolta tuo salmiakki.
ja käydään vaihtamassa sitten sinne attribuutit kohdalleen. Ja pitää muistaa heti laittaa tänne tuo kakkosaskel. Se tahtoo helposti unohtuu. Eli askeleen numeroksi kakkonen. Venttiili on edelleenkin tämä V1, jota ohjataan. Nyt sitä ei laiteta automaatille, vaan se ohjataan A-bittiin ykkönen laittamalla niin auki. Tähän vaihdetaan kaksospiste A. Ja merivesiventtiiliä ei laiteta siis automaatille, vaan se laitetaan auki. Ja ykkönen on se tila, mihin tuo A-bitti avataan. Tai siis asetetaan. Tähän mahtuisi nyt vähän pidempikin teksti, että merivesiventtiili auki. Ja ehtopuolella taas sen me jäädään odottamaan, että se venttiili tulisi aukirajalle, ja se on tämä sama venttiili, joka oli täällä ensimmäisessä askeleessa ehtona. Kopioidaan tuolta tuo. Näyttää tuolta, ja pikkasen käydään muuttamassa siellä parametreja. Se on nyt kakkosaskeleen ehto. Kohdistuu ykkösventtiili edelleenkin. Niin, ja nyt ei katsotakaan tuota A-bittiä. Se käskyhän meni sinne MGV-toimilohkon A-tuloon, mutta meidän ei nyt hirveästi hyövää sitä A-bittiä käydä lukemassa, että menikö se ykköseksi vai ei, vaan meidän pitää tarkistaa, että menikö se venttiili oikeasti auki, eli tuliko sen venttiili aukiraja päälle. Ja MGV-toimilohkossa aukirajatieto on SON, eli kaksoispiste SON, status on. Ja tekstiksi laitetaan sitten venttiili auki. Ja on se, mitä sinne sonniin odotetaan. Ja siinäpä se olisikin tämä käyttöliittymä nyt sitten tämän sekvenssin osalta. Tietenkin loput askeleet tehtäisiin samalla tavalla. Ja ajettaisiin checki, tallennetaan ja sitten vielä ladataan järjestelmä, eli file ja downloads real. Ja tänne tulee nyt aika paljon tätä tavaraa tuon käyttöliittymän takia, eli positiomoduli näkyy täällä, operointimoduli näkyy täällä, askelnäyttömoduli näkyy täällä, sitten on mitä kaikkea tällä nyt onkaan, ykkönen, kakkonen, kolmonen, askeleiden tämmöiset alinäyttömoduulit, askelnäytön positiomoduuli ja hälytysmoduuli. Mutta niissä nyt ei tarvitse sen kummemmin tietää, mitä ne on. Kaikkihan ne pitää sinne lähettää tuonne järjestelmään, joten hyväksytään, että ok. Eli se ei välitä siitä, että mitä mä täältä olen valinnut aktiiviseksi, vaan kaikki ne sinne lähtee. Ja aikamoista vahtia menikin, ja sielläpä sen käyttöliittymä sitten pitäisi olla. No miten tuota käyttöliittymää sitten pääsee katsomaan? Pitää avata DNA Operate Client. Tulee tämän näköinen näkymä. Ja täältä voidaan sitten ottaa esimerkiksi näin, että hiiren oikealla nappulalla klikataan tältä tyhjältä kuva-alueelta. Otetaan kunnossapito, positioselain. Ja tänne kirjoitetaan sitten se sekvenssin positiotunnuksen alku K19T3-vedenkäsittelysekvenssi ved ja etsi. Tänne tuli useampi rivi näitä, jostakin syystä näitä näyttää näitä erilaisia tietoja tästä sekvenssistä. Se on aivan sama, minkä näistä valitsee hiiren oikealla puolella, kun oikealla nappulalla kun klikkaa ja ottaa piiri-ikkunan tästä valikosta, niin saadaan näkyviin tämä sekvenssi näyttö. Ja mulla taitaa olla tuolla taustalla nuo toimilaitteet valmiina. Voisi katsoa, onko ne simulaatiot siellä myöskin sitten olemassa. Eli simulaatiothan löytyy taas näytöstä GD pienellä, no nimenä mennä pienellä, GD pienellä, G1 isolla, kaksospisteet väliin tietenkin, eli GD pienellä, kaksospiste, G1 isolla, kaksospiste,
Saul 17. Simu. Täällä on tää simulaatio ja jaa, mulla onkin pois päältä nuo T3-positioiden venttiilisimulaatiot. Katsotaan, lähteekö tämä tästä käyntiin. Eli sekvenssi käyntiin. Pistetään vähän isommaksi. Laitteet automaatille. Väriventtiili auki ja loppu. No se meni aika äkkiä. Uudestaan tämä tuon päivityksen jälkeen, ei tähän aina näkyy oikein nuo ensimmäisellä kerralla kun ottaa, niin nuo askelkohtaiset tiedot, nyt ne jo näkyy. Eli täältä kun klikkaa yksittäisistä askeleista, niin näkyy kunkin, tai sen klikatun askeleen toimenpiteet ja ehdot. Tämmöisiä toimenpiteitä sinne on laitettu merivesiventtiiliautomaatille, vesiventtiiliautomaatille, kiertoventtiiliautomaatille. Ja se hetken päästä aina sitä poistuu automaattisesti. Ja sitten ehtona, etenemisehtona on, että nämä kaikki kolme on tosiaan, eli merivesiventtiiliautomaatilla, vesiventtiiliautomaatilla ja kiertoventtiiliautomaatilla. Ja seuraavassa askeleessa taas toimenpiteenä on merivesiventtiili auki ja ehtona on, että merivesiventtiili olisi auki. Tämä keltainen väri johtuu siitä, että siellä on se venttiilin tilatieto simuloitu mun tekemällä simulaattoriohjelmalla ja se sitten käyttäjälle näkyy tämmöisenä värinä. Tämä on siitä kätevä, että nyt ottaa yksittäisen askeleen täältä ja sitten klikkaa hiiren oikealla nappulalla kakkospainikkeella jonkun laitteen tekstin kohdalta, niin tästä saa myöskin piiriikkunan auki. Eikä tuo merivesiventtiili näkyy mulla nyt tässä. Ja jos mä halusin, niin mä voisin tästä operoida tätä pisteessä vaikka manuaalille. Tarkoittaa siis, että nyt sitä pystyy operaattori operoimaan tätä venttiiliä. Ja sitten mä voin vaikka laittaa se venttiilin kiinni. Se siinä oma aikansa sulkeutuu. Itse asiassa, kun tämä venttiiliohjaus on tehty pelkällä aukirajalla. Se venttiili kyllä menee kiinni muutamassa sekunnissa, eli mä oon sen simulaation tehnyt niin, että se sulkeutuu muutamassa sekunnissa, mutta tuo MGV-toimilohko, kun se käyttää vain aukirajaa, niin se kiinni suuntaan kestää sitten mennä sen MGV-toimilohkon T-off-ajan. Eli aika pitkään. Sitä voisi lyhentää sitä T-off-aikaa näissä MGV-lohkoissa, jossa ei ole kuin vaan toinen raja käytössä. Joo. Ja jos mä jätän tämän tähän näkyviin ja lähdetään ajan tätä sekvenssiä, niin nähdään, että se tässä ykkösaskeleessa nakkaa tämän venttiilin automaatille ja kakkosaskeleessa aukaisee se. Eli lähdetään ajamaan. Nyt se meni jo automaatille. Seuraavassa askeleessa se avautuu. Jos se avautuu hyvin nopeasti, niin tämä sekvenssi hurahti sitten ja loppu. Siinäpä se oli. Jos testauksen aikana tarvitsee sekvenssiä poikkeuttaa askeleesta toiseen, niin tuossa on tuo askelpainike. Otanpa vähän isommaksi vielä. Tuosta askelpainikkeesta saa hyvin tämän näköisen valikon. Ja sekvenssi voidaan pakottaa seuraavaan askeleeseen tai hyppäyttää seuraavaan askeleeseen klikkaamalla tuosta nappulasta. Ja jos jostakin syystä haluaa päästä taas sekvenssi alkuun, niin tuosta klikkaamalla pääsee sekvenssi alkuun. Mulla se ei tuota hyppää minnekään, kun mulla ei ole käynnissä tuo sekvenssi. Mutta jos mä käynnistän sen sekvenssin, niin mä koitan tuosta kakkosaskeleesta palauttaa se alkuun. Kerkisin, se meni sinne alkuun. Jotenka jos teillä on sekvenssin kanssa ongelmia, että se jää jumiin johonkin askeleeseen ja haluatte kuitenkin testata sitä sekvenssiä, että miten se etenisi seuraavasta askeleesta sitten, niin tuosta voi aina klikata sinne seuraavaan askeleeseen. Ja jos halutaan ottaa alusta se, niin tästä klikkaamalla päästään alkuun. Eikä se näillä onnistu sekvenssin testaaminen sitten.
Graafinen bukkerihan toimii myöskin sitä segmentissä, eli tänne voi laittaa tehtipisteet ja katsoa, miten ne signaalit siellä muuttuu. Pitää vaan muistaa ottaa huomioon, että tässä segmentissä aina vaan se aktiivinen askel niin on tosiaankin aktiivinen, eli vain se askel, joka on aktiivinen, niin siinä suoritetaan nämä toimilohkot. Ja muissa askeleissa niitä toimilohkoja ei suoriteta. Toisin sanottuna, kun sekvenssi käynnistetään, se menee ykkösaskeleeseen. Tänne tulee päivitetyt tiedot, näistä näkee, että mitä siellä näissä tiedossa tapahtuu. Mutta sitten kun sekvenssi hyppää kakkosaskeleeseen, niin ne mittapisteet, mitä näissä lohkoissa on, niin ne ei enää, ne näyttää sitä tietoa, mikä siellä sattuu olemaan silloin, kun ykkösaskeleista poistuttiin. Ja vaikka nämä tiedot muuttuskin, niin ne ei päivity, koska näitä toimilohkoja ei enää kakkosaskeleen aktiivisena ollessa, niin suoritetaan. Näin. Tässäpä tämä asia pääpiirteittäin oli, eli ei muuta kuin onnea ja menestystä testaamiseen.